Yksi Turussa pidetyn ylioppilaiden taidetapahtuman merkillisimpiä taiteilijoita oli Turun yliopiston sovelletun matematiikan laitoksen tietokone, joka toi taidetapahtumaan kaksi omaa sävellystään. Professori Olavi Helman, säveltäminen kai ei nyt ole tälle teidän tietokoneellenne kovinkaan luonteenomainen tehtävä. No, se on yksi niistä monista tehtävistä, minkä tämmöinen kone voi tehdä, mutta tämä sävellystouhu on itse asiassa eräänlainen vapaa-ajan harrastus ollut täällä henkilökunnan piirissä. Meillä on oma tieteellinen ohjelma, joka ei sallikaan pitkiä vapaa-aikoja, mutta me tutkimme tietokoneen soveltamismahdollisuutta eksyneen etsimisessä. Meillähän vuosittain suuret joukot aikuisia ja lapsia katoaa metsiin. No, tarkoitus on tallettaa tämän maastokohdan kartta tietokoneen muistiin. Tietokoneen sisuksissa sitten eksyneen harhailulakia soveltaen laskea suuri joukko eksyneen kulkemia reittejä ja niistä sitten määrätä paras tapa, millä etsijävoima maastoon tulisi sijoittaa. Tämä teidän piirturinnehän on kai hyvin ainutlaatuinen osa tässä tietokoneessa. Se on uutuus tietokonealalla ja varmasti ensimmäinen maailmassa, joka kirjoittaa nuotteja. Mutta se tulee olemaan näissä eksymistehtävissä keskeinen apuväline, sillä se juuri piirtää esiin karttaan ne reitit, joita etsijän on kuljettava.